Niin meillä on niinku tämmönen työmaakansio, missä me voidaan aina tarkistaa se, että mitkä nämä suunnitelmien linjat on. Joo. Se on hyvä pitää aina kaikki asiakirjat järjestyksessä työmaalla olosuhteessakin. Joo. Koita pitää sitä niinku silleen tuolla, jo tuolla kolossa, niin sit se pysyy suorassa sen matkan, minkä se menee. Äsken me ollaan tehty käsipelillä, mutta sen voi ihan yhtä hyvin niinku tehdä koneellisesti. Ja tää koneellinen tehostaa työtehokkuutta huomattavasti. Paina vaan! Me vähän taaksepäin. Ja tää on vähän liian korkea sulle. Sun tavoite olisi se, että sun hartiat ikään kuin painaisi sitä alaspäin. Mutta se on ihan hyvä paikka, koska mä pidän täällä toisella jalalla käden kiinni tästä. Ja nyt mennä vaan, paina. Jos sä pysäytät sen noin, niin silloin se täytyy ottaa vähän taaksepäin ennen kuin sen käynnistää. Koska jos se käynnistää suoraan silleen, että se on tuossa leikkaavassa pinnassa kiinni, niin se rupeaa hyppiä tosi paljon. Mutta jos me otetaan se tälleen käyntiin, että se on irti tuosta kohdasta, niin silloin onnistuu hyvin. No niin, paina. Mut tässä sen huomaa heti sen jutun, kato, kun tehdään tuolla koneella, niin silloin sitä puuta ei pysty millään tapaa tuntemaan, mutta tällä käsipelillä kun sen tekee, niin silloin pystyy seuraamaan sitä, että mitä se käsi kohtaa sen materiaali. Yksillä pitkillä johdonmukaisilla liikkeellä se vähentää niitä työvaiheita ja se säästää aikaa. Silloin sen tarvii liikkua vähemmän tehdäksesi enemmän työtä. Tämä on tosi kuuma tää. Joo, se lämpenee, se on kitka. Tää on niinku pieni tehdas. Tai sit siinä ois kireä. Jee, niinpä. Te ootte niinku työläisiä, työläisiä tehtaas. Ken korsana on? Joo, pidä vaan suorassa tota. No mennä vaan. Hyvä. Kuvasitko se? Onko se taidetta, jos leikkii työläistä? Tehdäänkö se näin vai näin? Performanssissa se on. Se tehdään tuolleen pystysuunnassa, mutta kato miten toi tekee toi. Yhtä tärkeää kuin se, että minkälaisia taitoja osaa, niin kuin sahaamisen tai tällaisen höyläämisen, on se, että pystyy pitämään tällaista työpistettä sellaisena, että siinä on niin kuin järkevyys ja eri työvaiheet on eroteltu toisistaan. Ja sen ansiosta se työ on tehokkaampaa. Nyt kun te olette jakautunut kahteen ryhmään, niin sitten te pystytte niin kuin dynaamisesti vaihtamaan aina puolta. Ja se aina kukin paikka ikään kuin ohjeistaa tekijäänsä siihen tehtävään, mikä niissä on. Se on tärkeä myöskin niin kuin tuotantotehokkuuden kannalta. Teillä on syntynyt tämmönen niin kuin automaattisesti jo tällainen niin kuin järjestys tässä, että toinen on aina varjossa ja toinen on töissä. Tällainen niin kuin periaatteessa oma työvuoro, rotaatio tässä. Se on erittäin hyvä. Teillä pitäisi olla ehkä kellokortti vielä, niin sitten voisi aina painaa sitä, kun tuutte tehtaalle. Tiedätkö, mikä on prekariaatti? Se on pätkätyöläinen. Se on työläinen, joka tekee työnsä pätkissä. Sitten mä katson täältä, että menee suoraan sen viivan mukaan, mikä me piirrettiin. Paina vaan. Vaikka meillä on kovin rennot tunnelmat täällä, meillä on vähän tämmönen avokonttori, avotyöhuone täällä. Ja meillä on kuitenkin hyvin tiukat tulostavoitteet. Ja meidän täytyy saavuttaa ne, jotta me onnistutaan tässä tehtävässämme. Koita suuntaa sitä vähän, se kääntää sitä siinä lennossa. Ja ota sieltä niin kuin ihan rennosti samalla tavalla kuin sitä pidempääkin. Mutta koska siinä on tällainen muoto, niin sitä voi olla vähän vaikeampi seurata. Ja tää on alkureikä, tai kutsutaan alkureijä, sen ansiosta sinne voi laittaa sit ruuvin tohon kohtaan. Joo, ja sitten ulos.
Hyvä. Ja tee vaikka tuohon toinen vielä viereen. Erilaisissa ruuveissa on erilaiset nuo kannat. Ja tää on niin sanottu torksi. Siinä on 6 kulmaa. Ja sen takia tuonne pitää vaihtaa tuollainen pää, missä on myöskin samanlaiset 6 kulmaa. Laita se tuonne valmiiksi tuonne niin kohdalle. Joo, ei tarvii enempää pitää. Noin, seis. Miten te odotatte? Ei sitä tarvii, se on siinä. Mitä me nyt tossa tehdään? No te nyt käytätte kavahöylää, eli te periaatteessa höylätte. Ja sen ansiosta tästä tulee niinku pyöreä tästä kulmasta ja sitä on mukavampi pitää kiinni. Niin. Hyvä. Voidaan päästä siitä läpi tuonne toiselle puolelle, niin se päästään toiselle puolelle läpi myös, niin se ei revi sitä. Ja muista aina, kun oot töissä, niin pyytää kirjallinen työsopimus. Ja muista aina vaatii palkkaa tekemästä työstä. Noniin.